jos joku niin kuin innostuu tästä ja rakastuu tähän lajiin, niin kuin itse aikoinaan pienenä on rakastunut jalkapalloa. Vielä vaan! Uhraa tähän aikaa ja haluu kehittyä ja sitten myös se työnteko palkitaan. Vielä vaan loppuun asti! Täältä jatkuu talonpallo! Hienoja tuttifrutteja! Hyvä! Paino leipomiseen takas! Yksin kukaan ei niinku voita tai harvoin niin yksi niitä niinku suuren onnistumisenkaan sitten saa, vaan että kyllä sit niinku kimpas tehdään yhteistyöllä. Että tämmöstä futis on.